No, päivä. Siellähän on nyt ne elukat. Mitä se elukat tältä karsinnasta löytyy? Tuolla ei ole valoja nyt, niin näkkökö sinne iskoon? Mitä sieltä karsinnasta löytyy? Ainakin yksi tämmönen mustanuomainen koira. Sitten löytyy tuommoinen. Siinä on nyt semmonen karsina tehty, niin ei koirat pese riekku. Turpakka ei pese ennen tuhoja tekemään, että niillä on nyt siellä oma puoli ja omat sohvat ja kaksi eri petiä on siellä, missä se muotan, niin kolme petiä on koirilla siellä, niin kylläpä siellä passoo ollut. Ja se on sitäkin ajatellen nyt tehty, että kun poika rupeaa kasvamaan ja sitten kun se tiellä nyt, niin poika tuossakin makkalo ja leikki, niin ei nämä koirat juokse tiellä ja talloon jalakkoista. Täällä sitä karsinnasta, se on kahdella säpillä tuosta ja sitten pitää tämä vielä maalata semmoisella jollain pyökin värillä, semmoisella tummalla, niin kuin tuolla tuo tämä seinä tässä. Minäpä se näytän, minä kun sä emänelle tiennyt tämmöseen fast pudding. Ja tässä on ollut 73 grammaa proteiinia. Eli tämän 30 grammassa, niin eli 30 grammassa tässä pussissa on tässä 22 grammaa proteiinia ja hiilaria tässä joku 1,6 grammaa. Eli tämä on niinku, siitä tullaan niinku semmonen puttingin jääkaappiin laittamisen jäähmetty, niinku semmonen vähän vanukas suklaamakuune on tämä ja emäntä tykkää näistä puttingista. Se on ehkä vähän semmoinen terveellisempi vaihtoehto, kun että syö suklaat. Mutta vaimo ei tietenkään niin paljon tykkää tästä buddingista kuin minun omasta buddingista. Että mulla on tullut sitten semmoista ommo-buddingia. Ommo-buddingia tuolta tietystä rööristä, niin se on maukasta. Ja siinähän on myös vitamiineja enemmän kuin tässä. Ja luonnon omasta palli kyrpä pudingi. Noin sitä pyöräytettiin tehokkaan kyllä niinku Niilo. Niilo konsalla. Jos se Niilokki aina tehnyt niitä kaiken maailman juomia. Niitä vaan pudingi. Pudingi sinne ja se sitten jääkuoppi, niin se jäähdyttyy semmosessa Bödingin. Ja tietenkin punaisen maito on kaikki muu maito, paitsi punainen maito on vettä. Näinhän se sanonta meni. Viikon arvoitus. Miksi naiset tykkää banaanista? Vastaus. Siksi, koska se on kyrmän muotoinen. Näinhän se menee homma.